nyt on esikasvatukset alkanut ja vähän on jo kasvatellut ja tuntuu niin vaikealta taas tuo, kun aloittaa kylvämiset. Tuntuu, että ei ole niitä ikinä tehnyt. Tämä on nyt 8. vuosi, kun mä teen kasvatuksia, mutta aina näin tuntuu, että miten sitä laitettiin ja kuinka syvää ja minkä lailla, että se on jännä. Ja se on vaikea kuvata siinä sitten, kun tekee. Mutta mä oon jotain vähän kuvaillut ja ajattelin ne kasata nyt kaikki peräkkäin tähän, että mitä on tänä vuonna. Kaikkia en ole kuvannut, mutta osan. Mutta katsotaan, miltä se näyttää. En ole koskaan liottanut näitä siemeniä, vaikka toiset sanoo, että pitäisi liottaa niitä. Noin 2 sentin syvyyteen pitäisi laittaa. Laitetaan nuo reiät ensin. Kokeillaan nyt näillä ja jos ei kasva, niin sitten laitetaan uudet. Ei se ole sen ihmeempää. Mulla on nyt tässä vaan 2 laiketta. Helmikuun 12. laitoin nämä ensimmäiset ikkunakurkut kasvamaan ja niitä oli 12 kappaletta ja 3 niistä iti ja niistä 1 tietenkin katkes, eli jäi vain nämä 2. Et ei ollut kovin hyvä onnistuminen. Tässä on beet-alfa kasvihuonekurkku, sehän pitäisi menestyä tässä ja sitten kun mä laitoin vaan niistä siemenistä, mitä mulla oli jäljellä silloin helmikuussa, niin tää on kiinalainen käärme, et en tiedä pärjääkö se tässä. Mutta nyt mä laitan lisää sitten tulemaan, kun ehdin. Kun ostin uusia siemeniä, niin muutamat oli ihan älyttömän kalliita. Et pussissa oli 6 siementä ja ne melkein niin kuin euron siemen. Et kyllä siementen hinnat on tietyissä kasveissa kasvanut ihan älyttömästi.
että toivottavasti, että näistä saadaan sitten aikaista satoa. Nyt on aika jatkaa tätä esikasvatusta. Helmikuussa laitoin muutamia kasvamaan. Tulos oli aika huono ja nyt on odotellut, että tulisi niin kuin 2 kuukautta ennen ulos esimerkiksi kasvihuoneeseen vientiä. Niin tänään nyt sitten aloittelin tässä vähitellen. Tänään on 27. päivä maaliskuuta. Mutta aivan ihanat Rovaniemeltä löytyi. En ole ennen tajunnutkaan. Sanotaanko näitä nyt sitten kurakaukaloiksi eteiseen tarkoitettu ja kuinka hyviä nämä onkaan niin kuin alustana tuossa näille esikasvatuskipoille. Tuossa on ne pienemmät käytössä, eli siihen menee hyvän määrä noita pienempiä kippoja ja sitten ne isothan on aivan ihan mahtavia. Menee näin valtava määrä. Ja näähän on tosi halpoja, eihän ne maksa kuin muutama euron kappale. Mutta sitten näihin kasveihin. Eli tänään nyt laitoin lisää noita ikkunakurkkuja, mitkä näkyy tässä. Siinä on 2 aina laitettu jokaiseen. Ja lajikkeina mulla oli nyt sitten tämmönen Baby 1, mikä pitäisi olla hyvä. Tuommoinen pienikokoinen ja sisällä kasvatettava. Ja toinen oli tää Isnik kasvihuonekurkku, mikä on kanssa hyvä. Pitäisi olla ikkunalla kasvatettavaksi. Ja sitten mulla oli vanhasta kiinalaista käärmettä, mutta saa nähdä, että laitanko mä sitä nyt ollenkaan. Ja näitä samoja siemeniä sitten ajattelin vähän myöhemmin laittaa sitten, mitkä vien kasvihuoneeseen. Katsotaan miten käy. Ja seuraavaksi sitten ajattelin laittaa tomaatteja. Ja mulla on näitä kivipellon sailalta saatuja oma hänen itse keräämiä siemeniä. Ja hän lähetti mulle, mikä oli tosi ihanaa, kiitoksia vaan. Eli niistä eniten mua just kiinnostaa nämä vanhat maatiaislajit, eli Vienankarjala ja evakko. Niitä laitan ja sitten laitan tuota rosellaa ja sitten naranja on 1, mitä ainakin nyt laitan. Ja sitten mulla on viime vuonna kerättyjä omia Sun Goldin siemeniä, sibiriakkia. Ja siinä sailalla oli tosi paljon muitakin mielenkiintoisia, että nyt mun täytyy laskea, että mihinkä me ne saa mahtumaan. Ja mulla on tuo kasvihuone, mikä tietenkin mahtuu. Ja sitten on tuo vanha ankkojen sisätila, missä on isot ikkunat, niin mä ajattelin sitäkin kokeilla. Täytyy vaan se tuuletus siihen kehitellä. Ja sitten ehkä ajattelin, että jos kokeilisi ulkona ainakin näitä karuihin oloihin tottuneita. Tähän asti ei ole onnistunut ulkona. Ja ehkä siihen voisi ostaa sitten jonkun pienen tämmöisen telttamallisen kasvihuoneen. Niitähän saa aika edullisesti. Pitääpä sitäkin katsoa. Mutta näin sitä pääsee alkuun. Katsotaan, onko taimia näkyvissä. Täällä leivin uunin päällä. Täällähän on vihreätä. Ja tuolla vähän vähemmän. Tämä on tietenkin tämä ensimmäinen paikka on se kuumin paikka. Katsotaanpa. Täytyy siirtää ne johonkin valoisaan paikkaan nyt. No kasvihuonekurkuista Isnikillä on 6, eli jokainen on itänyt. Babystä on 3 itänyt.
evakosta 2 itänyt. Ja sitten Vienan Karjalasta, no siitä on tullut jopa 5. Ja sitten naran ja tomaatti. Siinäkin on 4. Tosi hyviä. Nyt täytyy katsoa, onko kosteita ja sitten laittaa tuonne ikkunalle.